Espoo ja Halkolampi. Lähdetään Paavon kanssa katsoa, että pääseekö kulkemaan ja saataisiko paistettua makkaraa. Halkolampi on tässä vanhan Porintien varressa. Helsingistä ajetaan vähän Luukin ohi ja sitten tuossa Kaitalammen vastapäätä on sitten pysäköintialue tänne Halkolammelle. Halkolammelta löytyy sitten reitit tonne Kaitalammelle ja Luukkiin ja mitä tästä Halkolammeltakin, niin tästä löytyy 2 laavua ja ensimmäinen laavu tai tulipaikka on tossa ihan 500 metrin päässä tästä parkkialueesta. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Joo, Halkolampi on tällainen pieni lampi täällä. Tuolla vastan rannalla siintää toinen nuotiopaikka. Ja se ensimmäinen on meillä tässä ihan edessä. Eli ollaan kuljettu semmonen 500 metriä ja tuonne kauemmalle on sitten se noin toinen 500 metriä. Ei ollut yhtään autoa parkissa, mutta ei täälläkään ketään näy. Hiljasta. Tällä ensimmäiselle nuotiopaikalle on puita varattuna ja sieltä löytyy tuollainen halkomispaikkakin. Ja tuolla toisella laavoilla sitten ainakin niin kuin mitä viime talvena oli, niin siellä ei kyllä ollut tuota polttopuita kerätty lainkaan. Eli täytyy ottaa täältä lähdöstä mukaan, jos haluaa. Siinä on tuo Luukin ulkoilualue. Jotenkin tuntuu, että sinne ei enää kävijöitä kovin paljon edes haluta. Siellä on maksulliset parkkialueet ja ei mitä mä nyt viime vuonna siellä kävin, niin ei siellä ollut kyllä muita. Enkä mäkään sinne sitten jäänyt. Mutta siitä kun jatketaan kakkostietä vähän tonne Karkkilan suuntaan ja se tulee toi Kaitalampi. Toisella puolella tulee toi Halkolampi ja siinä on tuo P-alue, missä nyt oltiin parkissa ja sitten käveltiin toi 0,5 kilometrin kiekura tuohon punaiselle pisteelle eli Halkolammen laavulle. Ja tuolta sitten vähän reilu 0,5 kilometriä tonne. Sieltä tulee vastaan tuo Halkolammen ojan laavu. Ja silleen niin kuin vinkkinä vaan, niin jos sulla on autossa kuivia puita, niin ota ihmeessä mukaan niitä. Joo, päivä etenee, niin tuli sitten muitakin kulkijoita. Vittiin enää sitä kuvailla siinä, mutta saatiinhan me nyt Paavon kanssa makkarat syötyä kuitenkin. Vaikka vähän tulee huonosti paloikin. Ei mitään, tästä tuli lyhyt matka autolle ja lähdetään sitten sieltä kotia päin.